Minulla on. Sinulla on. Hänellä on. Meillä on. Teillä on. Heillä on. Olla. Minä olen. Sinä olet. Hän on. Me olemme. Te olette. He ovat. Mennä. Minä menen. Sinä menet. Hän menee. Me menemme. Te menette. He menevät. Osata. Voida. Minä osaan. Minä voin. Sinä osaat. Sinä voit. Hän osaa. Hän voi. Me osaamme. Me voimme. Te osaatte. Te voitte. He osaavat. He voivat. Tehdä. Minä teen. Sinä teet. Hän tekee. Me teemme. Te teette. He tekevät.